Aivosairaudethan koskettaa suoraan tai välillisesti lähes kaikkia suomalaisia ja satoja miljoonia ihmisiä maailmassa. Mittaamattoman inhimillisen kärsimyksen lisäksi aivosairauksien euromääräisten kustannusten laskettiin vähän yli 10 vuotta sitten olevan Euroopassa yli 800 miljardia euroa vuodessa ja Suomessa noin 9 miljardia euroa, josta puolet aiheutuu kolmesta isosta tautiryhmästä, muistisairauksista, aivoverenkiertohäiriöistä ja aivovammoista. Aivosairauksien yleisyyttä kuvaa hyvin tuore hollantilainen väestötutkimus, jossa todettiin, että 40 vuotta täyttäneessä väestössä, jota seurattiin vuosikymmeniä, joka kolmas mies sairastui jäljellä olevan elämänsä aikana vakavaan aivosairauteen, nimittäin muistisairauteen, aivoverenkiertohäiriöön tai Parkinsonin tautiin. Joka kolmas mies, mutta joka toinen nainen sairastui. Tämä tuo aivosairaudet lähelle ja lisäksi on huomattava, että ne koskevat myös työikäisiä, erityisesti aivovammojen osalta, mutta myös aivoverenkiertohäiriöihin sairastuvista neljännes on työikäisiä. Tätä kautta aivosairaudet aiheuttavat myös valtavaa tuottavuuden laskua. Tulevaisuudessa lisäksi aivosairauksien kustannuksia lisää väestön ikääntyminen ja sitä kautta muistisairauksien vääjäämätön lisääntyminen. Turun alueen vahvuuksia aivoterveyden aivotutkimuksen saralla on ilman muuta aivojen kuvantaminen, lääkekehitys ja kliininen tutkimus. Meillä on ennestään aktiivinen Health Campus Turussa, jossa toimii myös neuroalan yrityksiä. Ja Turku Brain and Mind Centerissä on laaja neuroscience-alan maisteri- ja tohtorikoulutusohjelma. Olemme osa laajoja kansainvälisiä verkostoja esimerkiksi aivovammojen, neuroimmunologian ja aivoverenkiertohäiriöiden tutkimuksessa. Viimeisen vuosikymmenen aikana on tullut esimerkiksi käyttöön taudin kulkua modifioivaa ja suorastaan parantavaa hoitoa MS-tautiin. Se tarkoittaa sitä, että taudin aktiivisuus sammuu joka toisella potilaalla. Ja samoin akuuttiin aivovaltimotukokseen on olemassa parantavaa hoitoa, eli joka toinen hoidettu potilas paranee täysin. Uusimman tiedon valossa myös muistisairauksiin on tehokasta ennaltaehkäisevää hoitoa, ja taudin kulkua modifioivat hoidot ovat juuri tuloillaan kliiniseen käyttöön. Turku on ollut etulinjassa tämän alan lääketutkimuksessa vuosikymmeniä. Tämä tietää jatkossa paitsi paranevaa aivoterveyttä, myös valtavia säästöjä. Tässä myönteisessä kehityksessä, samoin kuin Turun aivotutkimuksen vahvistumisessa, näen kansallisen neurokeskuksen merkittävänä tekijänä.